Talvisota alkoi 30. marraskuuta 1939. Puna-armeijan 49. ja 150. divisioona hyökkäsivät Kannaksen, Metsäpirtin ja Rautuun, pakottaen suomalaiset rajajoukot vetäytymään Taipaleenjoelle ja Kiviniemeen. Taipaleenjoen ja Kiviniemen VKT-linjassa suomalaiset ottivat vastaan seuraavina viikkoina ja kuukausina kymmeniä puna-armeijan hyökkäyksiä. Nämä talvisodan taistelut kuvaavat hyvin suomalaisten taistelutahtoa sodan aikana. Kesällä 1941 ja 1944 käydyt Taipaleenjoen taistelut tätä vastaan ovat jääneet vähälle huomiolle. Vanhemmiltani olen kuullut, että kesä 1939 oli lämmin ja kuiva. Rajapitäjässä asuneet vanhempani kuuntelivat päivittäin uutisia sodan uhasta ensin Euroopasta ja myöhemmin uutiset koskivat jo Suomea. Radiossa kerrottiin Neuvostoliiton alueen vaatimuksista Suomelle ja uutiset sodan leviämisestä Euroopasta Suomeen pakotti suomalaiset rakentamaan puolustusasemia itärajalle. Rajapitäjien saapui ympäri Suomea vapaaehtoisia rakentamaan puolustusasemia ja panssariesteitä. Esimerkiksi Kannaksen alueella tehtiin tuona kesänä talkoovoimin Mannerheim-linjaan panssariesteet, VKT-asemaan taisteluhaudat ja korsut. Metsäpirtin Tapparin kylä sijaitsi äärimmäisenä Itäkannaksella. Kylä oli Laatokan rannalla ja siellä suomalaiset ovat asuneet satojen vuosien ajan. Metsäpirtin kirkonkylästä Tappariin ja rajalle oli matkaa hiukan yli 10 kilometriä. Kylään perustettiin vuonna 1920 Kannaksen rajavartioasema ja sitä alettiin kutsua Tapparin vartioksi. Tämä vartioasema oli lähellä Laatokan rantaa ja sen läheisyydessä oli myös tulliasema. Lokakuussa 1939 Metsäpirtin asukkaita lähti vapaaehtoisesti evakkoon, osan jäädessä lämmittämään taloja ja turvaamaan rajaa. Samaan aikaan rajan läheisyyteen perustettiin kenttävartioasemat Tapparin lisäksi Korleen, Räikkölän ja Viisioen kyliin. Suojajoukot, joihin kuuluvat rajamiesten lisäksi suojeluskuntalaisia ja palveluksessa olevia varusmiehiä, siirtyivät näille kenttävartioasemille. Kirpeänä pakkasaamuna 30. marraskuuta 1939 neuvostotykistö avasi tulen kaikkialla Suomen vastaisilla rajoilla. Myös Tapparin, Räikkölän ja Korleen kylien taloja tuhoutui granaattitulessa. Rautun ja Metsäpirttiin hyökkäsi sodan alussa kaksi neuvostodivisioonaa. Divisioonien hyökkäystä oli johtamassa myös suomalaistaustainen toisen luokan armeijan komentaja Grendal. Metsäpirtin ja Raudun rajalle sijoitetut suojajoukot, joihin kuului 8. ja 9. rajakomppania, sai ensimmäisenä kokea sodan kauhut. Iltaan mennessä suomalaiset perääntyivät Viisioen ja Saaroisten kylien kautta Metsäpirtin Koselaan. Rajakyliin jääneet siviilit pakenivat sotilaiden sijassa kohti Sakkolaa ja Viipurin läänin Pyhäjärveä. Joulukuun alussa suojajoukot perääntyivät Raajun ja Suvannan kylien kautta Taipaleenjoelle. Suomalaispuolustajat ylittivät Taipaleenjoen 6. joulukuuta mennessä ja ryhmittyivät puolustukseen Taipale, Terenttilä, Kirvesmäki ja Sakkola-linjalle, jossa olivat asemissa 10. divisioonan pataljoonat. Taipaleenjoen pohjoispuolella oli Mannerheim-linjan panssariesteet ja VKT-linjan taisteluasemat. Kesällä 1939 rakennettiin Taipaleenjoen pääpuolustuslinjan taakse suoja- ja majoituskorsuja. Näitä korsuja oli valmiina talvisodan syttyessä kymmeniä ja niitä rakennettiin sodan aikana lisää. Taipaleen komentopaikka perustettiin Koverojan tienhaaraan. Taipaleenjoen rintamalinja pysyi lähes samana koko talvisodan ajan
ja siellä käytiin Suomen itsenäisyyden kannalta tärkeitä taisteluja. Neuvostoliiton laivasto, panssarivaunut, tykistö ja pommikoneet tuhosivat sodan kuluessa Taipaleenjoen pohjoispuolen metsät, taisteluhaudat ja korsut olemattomiin. Taipaleenjoelle oli sijoitettu sodan alussa 3. armeijakunnan 10. divisioona. Siihen kuuluvat tuolloin jalkaväkirykmentti 23, 28 ja 30, kevytosasto 10, erillinen pataljona 6 sekä pioneerikomppaniat 19 ja 20. Näissä joukossa palveli yhteensä noin 14 000 miestä. Neuvostoliiton 7. armeijan 49., 142. ja 150. divisioona osallistuivat talvisodan aikana Taipaleen taisteluihin. Lisäksi Taipaleenjoella taistelivat hetken aikaa myös 4. ja 62. divisioona. Neuvostojoukot hyökkäsivät 6.–7. joulukuuta Koukkuniemeen ja joulukuun puolivälissä vihollinen keskitti voimansa Taipaleenjoella. Se yritti työntää 3 taistelupäivän aikana suomalaisjoukot Taipaleenjoelta pohjoiseen, siinä kuitenkaan onnistumatta. 25. joulukuuta Neuvostoliiton 4. divisioona pääsi yllättämään Taipaleenjoen muun muassa Keljassa, Patomäessä ja Volosulassa. Joulupäivän hyökkäyksessä venäläisosastot tulivat Taipaleenjoen yli sumunsuojassa ja saivat sillanpääaseman joen pohjoisrannalla. 3 vuorokauden taistelujen aikana suomalaiset saivat lyötyä Taipaleenjoen yli tulleet venäläiset. Ja muun muassa Keljassa kaatui yli 2000 venäläistä. Tästä taistelusta on kerrottu Keljan taistelun muistomerkissä, joka oli vielä ennen korona-aikaa maantien varressa. Samaan aikaan löytyi myös tuntemattomien suomalaisten kaatuneiden muistomerkki Terenttilästä. Helmikuussa 1940 neuvostojoukot hyökkäsivät useita kertoja osittain tuhoutuneisiin suomalaisasemiin. Ja tuossa vaiheessa oli vaarana Taipaleen linjan murtuminen. Maaliskuun alussa neuvostojoukot ampuivat granaatteja ja lentokoneet pommittivat yötäpäivää suomalaisten etulinjaa, josta jouduttiin luopumaan jo kuun alussa. Taipaleessa suomalaiset sotilat osoittivat sankaruutta ja lujuutta esimerkkinä meille sota-ajan jälkipolville. Taipaleenjoen pohjoispuolella taistelleet suomalaisrykmentit pitivät pääosan rintamasta talvisodan loppuun asti, eli 13. maaliskuuta 1940 saakka. Tuona päivänä suru liputettiin kaikissa Suomen kunnissa Karjalan, Suomenlahden, Saarien sekä Itä-Lapin alueiden menetystä. Seuraavien päivien ja viikkojen aikana talvisodan taistelijat perääntyivät uuden, rauhassa sovitun valtakunnan rajan länsipuolelle. Taipaleen torjuntavoitto oli Kollaajoen ja Tolvajärven voittojen ohella takaamassa Suomen säilymistä itsenäisenä valtiona. Puna-armeija menetti erään tietolähteen mukaan kaatuneena yli 13 000 miestä. Saman tietolähteen mukaan kadonneita oli yli 3000 miestä. Sota-arkiston tiedostoissa suomalaisia kaatui tai katosi talvisodassa Metsäpertin alueella 1932 sotilasta ja Sakkolaan pitäjässä 244 miestä. Haavoittuneita Taipaleenjoella oli eri tilastojen mukaan 3000–7000 suomalaista. Kovimmat talvisodan taistelut Taipaleenjoella käytiin Terenttilässä, Kirvesmäessä, Koukkuniemessä ja Keljassa. Lyhyen välirauhan jälkeen sota jatkui heinäkuussa 1941. Nuijamaalta ja Rautjärveltä sotatien aloittaneet 10. divisioonan joukot etenivät Hiitolan, Kaukolan, Räisälän ja Käkisalmen kautta Taipaleenjoelle 23. elokuuta 1941 mennessä. Divisioonaan kuuluvat tuossa vaiheessa jalkaväkirykmentit 1, 2 ja 43
sekä kevytosasto 12. Jalkaväkirykmentti 1 ja kevytosasto 16 etenivät Taipaleenjoelle. Sotilaat olivat Taipaleeseen ja Sakkolaan saapuessaan väsyneitä 3 viikon yhtäjaksoisten taistelujen jälkeen. Taipaleenjoen taakse perääntynyt vihollinen oli tuhonnut sillat Kivinimessä ja Suvannan kylässä ja oli linnoittamassa joen etelärantaa elokuun lopussa. Tuossa vaiheessa eteneminen vanhalle rajalle Taipaleenjoen kautta pysäytettiin ja 10. divisioonan pääjoukot siirrettiin Vuosalmelle ja sen kautta Äyräpäähän ja sieltä eteenpäin Salmenkaitaan. Salmenkaidassa olleet vihollisosastot saatiin tuhottua muutamassa päivässä ja hyökkäystä jatkettiin Punnuksen alueelle. Punnus, Pasurinkangas ja Valkjärvi saatiin suomalaisten haltuun elokuun loppuun mennessä. Syyskuun ensimmäisenä päivänä 1941 10. divisioona saavutti vanhan rajan Kirjasalon kohdalla. Suomalaisia vastassa Karjalan kannaksella oli tuossa vaiheessa 6 divisioonaa. Metsäpirtin ja Raudun alueelle siirtyi etulinjaan 15. divisioonan joukot. 10. divisioona keskitettiin Ohren ja Kauksamon alueelle. Karjalan kannakselle hyökänneet joukko-osastot pysähtyivät syyskuun alussa vanhan rajan tuntumaan. Joillekin lohkoilla suomalaiset etenivät Inkerinmaalle paremmin puolustettaviin maastokohtiin. Neuvostoliiton suurhyökkäys kannaksella alkoi 9. kesäkuuta 1944 Valkeasaaresta, leviten muutamien päivien aikana myös Rautun ja Metsäpirttiin. 3. armeijakunnan 15. divisioona sekä 19. prikaati vetäytyivät 12. kesäkuuta alkaen Metsäpirtistä ja Raudusta VT-asemaan. VT-asema menetettiin Kuuttarisodassa ja Siiranmäessä 14. ja 15. kesäkuuta. Kesäkuun 18. päivänä suomalaiset miehittivät VKT-asemat Taipaleenjoen varressa sekä Sakkolan alueella. Sakkolan ja Metsäpirtin alueelta siirrettiin sotilaita Tali-Ihantalan ja Vuosalmen alueelle. Ja tuossa vaiheessa Vuoksalan ja Taipaleen välinen etulinja jäi 15. divisioonan ja 19. prikaatin vastuulle. Puna-armeija yritti kesällä 1944 useita kertoja vallata sillanpää asemaan Taipaleenjoen pohjoisrannalta, mutta nämä yritykset torjuttiin. Jatkosota Neuvostoliiton ja Suomen välillä päättyi 19. syyskuuta 1944 ja osa joukoista perääntyi uudelle rajalle ja osa jäi purkamaan miinoituksia Taipaleenjoelle. Näin olemme tutustuneet lyhyesti talvi- ja jatkosodan aikaisiin Taipaleen ja Sakkolan sankareiden taistelukertomuksiin.